Case, case. Tervetuloa taas uuden jakso pariin. Maanantaita puskee päälle, mutta eipä se mitään. Hei, tää on sun valopilkku tässä harmaassa arjen. No ei ole enää niin harmaa arki kuin kevät alkanut Kyllä se kevät puskee puskemaan. tuolta pikkuhiljaa. Kohta <laughs> pääsee Puisto <laughs> bisselle. Buista bisselle. Tota, äh, Mikäs meidän jakso on tänään? Tiesitkö, että äh, julkisilla paikoilla juominen Suomen lain mukaan on laitonta? Siitä. puistossa, puistossa doka. Ootsä varma? Mä kysyin tätä poliisilta. Tai okay. siis mä, mä dokasin tota Ja tota, tää on ihan tosi juttu. Mä siis olin yksin Stacen tota, siinä niinku kivetyksellä, Join tota siinä. Ja tota, poliisilta siihen viereen. Ja tota, se avasi ikkunan ja kysyi, että mitä sulla siinä on? Sitten mä sanoin, että ei mitään. Luen tässä akuvankkaa. Ja tota et sitten, so, että eikö kerros niitä, mikä sulla siinä on, että no lohon kerros taitaa olla. Ja tota että joo, so, että jo, et, tässä et voi oon, että no missä mä voin jua, so, että no menen vaikka puistoon. Mut puisto on julkinen paikka. Sehän on sakko, se on sakkorangais. Siis Mut nyt, okei, okei, ei se mitään, Aleksi, sä voit googlaa sillä väliin, kun mä, mä tota kerron meidän rakkaille kuuntelijoille ja katsojille. Eli tämän päivän aiheena meillä on äh, hullun kuriset, luriset, uutiset ja jopa vähän tällaiset tyhmät, hauskat uutiset, että mitä kaikkea niin jengi on duunannut tuolla maailmalla ja ehkä jopa Suomen, Suomen, puolella ja meidän arvoisa tuottaja on meille nämä katsonut ja meillä on aikamoinen pinkka tässä lapasessa näitä uutisia, joten kaikkia ei varmastikaan keretä lukemaan läpi ja katsomaan läpi, mutta ei, ei anneta sen haitata. Koska me voidaan siirtyä nyt ensimmäisen uutisen pariin ja puhutaan tuosta puistobisseilystä sitten vähän myöhemmin. Ilta-Salomat uutisoinut tällaisesta brittimiehestä, joka kadotti tekohampaansa riahakkaissa juhlissa Espanjassa. Jaha, Meikäläinen mihin? 20, ei sorry, 30 vuoden päästä. 11 vuotta myöhemmin ne palasivat hänen kotiovelleen. Siis ne hampaat? Joo, ilmeisesti. Manchesterin seudulla asuvan isoisän Paul Bishopin tekohampaat ovat saaneet viime päivinä runsaasti näkyvyyttä Britannian tiedotusvälineissä. Syynä tähän on Espanjasta tullut postilähetys, jonka Bishop sai kotioveleen keskiviikkona. Yllättäen sen sisältä paljastuivat samat tekohampaat, jotka Bishop oli kadottanut vuonna 2011 lomaillessaan Espanjan, ben Espanjan Benidormissa. Tuolloin hän oli juhlinut paikallisessa baarissa riahakkaasti ystävänsä viisikymppisiä ja alkanut omien sanojensa mukaan voimaan pahoin. Olin kumannut loput siideristäni ja se päätti tulla takaisin ylös. Roskapönttö oli siinä vieressä. Bishop muisteli 11 vuoden takaisia tapahtumia BBC. Siis toi yks, niin siinä on tullut vähän isompikin, tiedätkö hissipoika ylös, jos sun hampaat lähtee <laughs> irti. <laughs> Tajuuksä? <laughs> no, Bishopi sitten oksensi ja roskiksi ja juhlat jatkuivat. Kun suuntasimme seuraavan baariin, seuraavaan baariin ystäväni kääntyi puoleen ja kysyi, missä sun hampaat on? Hän hei, kertoo. Hei, tossa nyt se, että miten sä et huomaa, että sulla hampaat lähti Miten irti? sä oot niin kuisteli? No, hampaat ei sit löytynyt etsinnöistä huolimatta. Bishop epäili ensimmäisenä joutuneensa pilan kohteeksi, kun ne ilmestyivät hänen kotiovelleen keskiviikkona. Bishopin saama tiedon mukaan tekohampaat olivat löytyneet paikalliselta kaatopaikalta, josta ne oli toimitettu viranomaisille. Kirjeen mukaan bishopin tekohampaat olivat viettäneet vuosia varastossa, kunnes maan kansallisen bioteknologian keskuksen DNA-tekniikkaa opiskelevat työntekijä päätti käyttää niitä analysoinnin harjoittelemiseen. Bishopin DNA-näyte löytyi EU-kansalaisten vanhasta tietokannasta ja analyysin työntekijä onnistui selvittämään miehen osoitteen brittiviranomaisten avulla. Tämä on nyt niin kaukaa haettu kamaa, että ei mitään nyt päästä keksitty juttu Bishopia oikeasti? jälleen näkeminen huvittaa, mutta purukalustoksi tekohampaista ei enää hänelle ole. Ne eivät enää sovi, mutta ovat kyllä edelleen täydellisessä kunnossa. Tota, tämä kuulostaa aika niinku uskomattomalta. Pakko et, niin niinku, no ens, Ensimmäinen uskomaton juttu tuossa on se, että sä oot niin pleksit, että sä oksennat et sun on hampaat roskikseen. Ja sit miten ne on löytänyt jostain kaatopaikalta ylipäätään? Tai niinku kuka siellä on käynyt dyykkaamassa? Ja niinku jos sä olisit jossain ja näkisit hampaat, niin ottaisitko sä ne messiin? Ja peisit sä ne biokemialliseen tutkimuslaitokseen, että sä voisit selvittää suomistaan, mikä ikinä olikaan? ehkä en. Aika kaukaa haettu, mutta ehkä sillä tyypillä oli vaan tylsää ja tiedätkö, se halusi jotain tekemistä se päivää. Se rupesi selvittää tota asiaa ja boom. Se oli siinä. Totta, motin selvää. Noniin. Saako puistossa juoda alkoholia? Siisti ja ei häiritsevä tai ei mölyävä nautiskelu on sallittua. Piknik on hyvä termi sellaiselle alkoholin käytölle, josta ei tule ylimääräistä häiriötä. Tämä oli www.ess.fi. No niin, en luota, ei ole viralliset lakisivulta. Mutta okei, mennään seuraavaan. Jos se ei ole yle, niin ei voi luota. Jos se ei ole yle, niin mä en luota mihinkään. Tota, joo. Ja itse asiassa. Alkoholia ulkona nauttivista harva on tietoinen siitä, että järjestyslaissa kielletään alkoholin nauttiminen taajamissa yleisillä paikoilla tiettyjä poikkeuksia lukuun ottamatta. Eli niitä poikkeuksia on, mistä mä sanon, siis menkää puistoon dokaan. nyt jotain koffaria hei kesällä. Siellä on niinku 2000 ihmistä vetämässä märkää, niin mitä sä luulet, että kyypelit tulisi sen sanomaan, että nyt kaatakaa pojat ne kaljat mäkeä. Eipä, enpä usko, että Kirjoitteli tapahtuu. vaan kaikille. O k k k Otanko mä tästä seuraavaan Hesa, Hesarilta taitaa olla tää seuraava chetti sitten, eikö se? Kiitos Helsingin Sanomat. Tota... Ei, tää otsikko on jo sitä tasoa, et en mä niinku... Lemmikki hauki lavuaarissa ja nollaamista oluella. Näin kävi, kun kiinalaisista soutajista yritettiin tehdä Suomessa hiihtäjiä. No niin. Mä, mä en saanut mitään kiinni mä, siis mä en todellakaan tiedä, mihin tämä menossa. Kun Kiina pyrki kasvattamaan osaajia talvilajeihin ennen Pekingin kisoja, oppia haettiin myös Suomesta. Lopputuloksena oli kommelluksia kulttuurien törmätessä. Hiihtäjä Tino Tiilikainen kertoi torstaina Twitter-tilillään, että kiinalaisurheilijoiden harjoittelu vuoketissa muutama vuosi sitten sisälsi erikoisia sattumuksia ja kaukana huippurheilusta olleita metodeita. Okay. Tiilikainen on kansallisen tason hiihtäjä. Hän toimi kiinalaisten parissa freelance-pohjalta apuohjaajana, kun ryhmä oli vuoketissa noin, noin vuoden ennen kuin koronapandemia alkoi. Osa kiinalaisista oli paikalla vakituisesti, osa vaihtui viikoittain. Tai oikeastaan ryhmän kutsuminen hiiteiksi kertoo enemmän kiinalaisista talviolympiahaaveista kuin urheilijoiden taustoista. Oh. Eli siellä on ollut jotain oma-elämänsä sankareita. No niin. Tiilikainen kertoo puhelimitse, että ryhmä oli niin sanottu kehitysryhmä. Suksien päälle laitettiin tiilikaisen mukaan esimerkiksi soutu- ja melonta urheilijoita. Tästä heittomerkeissä. Siihen astinen, ura, siihen astinen ura oli istuttu vedessä, täällä laitettiin juoksemaan. Heillä oli jalat aivan rikki siitä juoksuttamisesta. Hiihtoon monella oli periaatteessa fyysisiä ominaisuuksia, mutta motoriikka aivan hukassa. Vaikka oli hapenottaja voimaa, eroa suomalaisiin katsottiin kalenterista eikä sekuntikellosta. Twitter-tilillään kertoi tarinoita, joista osa liittyi eläimiin. Erään urheilijan hän sanoo napanneen hauen järjevästä paljain käsin ja tuoneen sen chalet-huoneistonsa lavuaariin. Mut miksi? Okei. Okay. Se paljastui, kun hän lähetti suomalaisvalmentajalle viestin, jossa kysyi, voiko näitä syödä. Tiilikainen kertoi. WHAT THE FUCK? Lintujen tuominen huoneistoon selvisi, siis lintujen. Tuominen huoneistoon selvisi, kun muut asiakkaat alkoivat kertoa lintujen äänistä, joita asuinpaikasta kuului. He olivat ottaneet poikasia tai munia ja alkaneet kasvattaa niitä. Se ei ihan iskostunut länsimaalaiseen tyyliin. Myös harjoittelumetodien kannalta ryhmä käänsi valmentaan katseita. Erityisesti tapa käyttää sunnuntain vapaa-päivä vahvasti olutta juoden. Sunnuntai olipa vielä viikon ainoa vapaa-päivä, harjoitukset olivat maanantaista lauantaihin. No siis Tomma pystyn kyllä allekirjoittamaan. Aina kun on tilaisuus ottaa bishe, niin kyllä sitä, sitä. nyt vähän merkkiä kuulee. No tutta, ää, aika riskikaveri, kun oli käynyt hauen nappaa paljain käsi jostain järvestä, merestä. Ää, ihan käsittämätön setti. Ja toinen tämä lintojen kasvattaminen. et joo, kulttuurillisia eroja tietenkin on. Mä en tiedä miten tuolla niinku Aasiassa tollasista asioista tai miten tällaisia asioita hoidetaan, että joo, et, et varmasti on yleisempää kuin Suomessa, mutta nyt, eihän toi liity millään tavalla mihinkään hii, opetteluun, et näitkö yhtään kiinalaista osallistujaa hiihdon olympialaisissa? Jos ihan rehellisen ollaan, niin en kattonut kyllä sekuntiikaan okay. No, tota, mä en, Katsoitko muka itse? Mä katsoin, mut vaan vissi yhdet skabat, niin mä en muistaakseni nähnyt yhtään kiinalaista, joten tiilikainen, oliko se tiilikainen, Joo. niin mä en tiedä, oliko tässä nyt vika valmentajassa vai valmennettavissa saattaa olla... no, ehkä me ei lähetä tuomitsemaan. Ei maan. lähetä tuomitsemaan. Mutta tuomitse. tota, kyllä aika, aika kaveri, kun nappaa, että se, mikä se oli hauki. Hauki. Ja hauen nappaa. Ja tuot se mit... no, sinne huoneistoon joo, ja heitä palavuaan. Mitä se motelli respas, kun se on... <laughs> <laughs> Pudonnut siellä lattialla. Anteeksi, anteeksi. No anteeksi, anteeksi. Sori, sori. Ei, ei mitään järkeä. Mut niinku... Siis, mennään. Mitä, mitä sä lukee? Ö... Se paljastui, kun hän lähetti suomalaisvalmentajalle viestin, jossa kysyi, voiko näitä syödä. Se olisi chopannut siitä pikku kalat. Se olisi vetänyt sen raakana. En osaa sanoa. Tota... missä se jossain mikrossa pistänyt sen kokonaisen hauen sinne? hän kävisi, jos laittaisi kalan mikroon? Mä en halua tietää. Eikä se? En usko. Epäilen. Ö seuraavassa mikä keissi meillä on täällä mikro ja kokonainen hauki ja me katsotaan mitä käy. Öö, pakko sanoa tuohon kalan valmistukseen, että on kuullut tällaisen jutun, tämä aika päätä asia, mutta joku tyyppi oli valmistanut lohifileen – sillä se oli laittanut sen siis sellaiseen muovi tai sellaiseen kääreeseen. Mä tiedän, sen, mihin tämä menee. Ja laittanut sen astianpesukoneeseen. Astian Oletko sä kuullut, kuullut. Ja, se on valmistus. Se, mä ihan niinku oh. toimii. Mut siellä, on, siellä on helvetin kuuma. Joo, mut ei kiitos. En halua ottaa selvää. No, tota... Et, haluisi haluis syödä. Siis en. jos mä, en, jos sä en, tulisit en, kylään. En, en, ja, en söis. ja mä olisin valmistanut sulle herkkuaterian Lohta ja perunamuussiin, mut tiskikoneessa. Ei, en söis. Mä sanoisin vaan, Aleksi, kiitos, mut ei kiitos. Mut eikö se olisi kokemus, hei? Ei, Tämä on kokemus. ei! ei. Hei! Tai yksi, se, mikä kokemus se oli, sä saisit niin lapselle kertoa, että pappa on syönyt tiskikonelohta. Silloin kun minä olin nuori, silloin kun meillä oli Suomen kuunneluin podcast. ohhan meillä varmaan silloin vielä 70 tietysti, mutta. Seuraava uutinen. Kaitsu, <tos> kaitsu, kaitsu <tos> lähetti tekstiviestin 25 000 keravalaiselle. Mitä mä en jotenkaan yllättänyt. Kervo. Öö, eteläsuomalainen Keravan kaupunki lähetti eilen torstaina 25 000 tekstiviestiä, joissa täysi-ikäisiä kaupunkilaisia muistettiin kolmannen koronarokotteen ottamisesta. Viestistä teki kuitenkin erikoisen sen, että Keravan sijaan tekstiviestin lähettäjä oli Kaitsu. Kaitsu Keravalla. Kaitsu. Onko Kaitsu miehen vai naisen niin lempinimi? Mä en tiedä. Keravan viesti, viestintäjohtaja Thomas Sundin mukaan kyseessä on lähetysvaiheessa tapahtunut inhimillinen erehdys. Öö, kaupunki lähetti pian perään omilla lähettäjätiedoiltaan korjatun viestin samalle jakelulle. Sundin mukaan viestiä ihmeteltiin vastaanottajien keskuudessa hetki, mutta siihen alettiin suhtautua huumorilla varsin nope, nopeasti. Keravan kaupungin aiheesta kertoneen Facebook-päivityksen kommentoi, kommentointi on ollut suorastaan sydämellistä. Kaitsulla saattaa olla tulevaisuus kerran somekanavissa. Tämä oli Iltalehden, tai siis asiasta kertoi ensimmäisenä Iltalehti. Mulla tuli tästä mieleen se, kun oliko se Havajilla vai missä, niin sieltä tuli se torpeedon varoitus tai se, niin kun, kun sen piti pistää joku niin testi, niin se pistikin vahingossa niin jonkun ohjusvaroituksen, niin lähetti tekstiviestillä. Jengi meni ihan mehuihin siitä, mitä täällä tapahtuu. Mut ei toi, toi olisi voinut olla paljon pahempikin. Joo, siis oissa toi voin olla pahempi, mutta kyllä toi on aika tollanen vain kerava jutut, tiedätkö? Toi joko Vantaalla tai Keravalla, ei missään muualla. Mikä sun suhteessa Keravaa Ei mitään, kerava mäkki on hyvä mesta. Kerava mäkki? Siinä on sulle mesta. Mä oon käynyt, siis mä on käynyt vaan tota Keravan juna-asemalla pari kertaa. Tota, no, jääköön se sitten sitä ei avata enempää. Sitä ei avata enempää, mutta ihan kiva juna-asema. Ja siinä on se ärkioski, niin siellä on käynyt kahvilla. Okei. Okay. Oli kylmä, oli talvia. Keravalla aina kylmä, ihan sama vuoden Joo. Öö, muuttaisitko Keravalla? En. Öö, en. jos olisi, Jos olisi ilmanen En. Siis sama, ihan sama, sama kär... mitä sanot, jos en. <laughs> ei kiitos. Mietin, nyt, miltä Keravalaisista siis tuntuu, kun sä sanot tollain. Ei siis kaikki saa asua, missä ne Kyllä Kyllähän joku sanoi, että en mä ikin muuttais Niin. Okei. Okay. Ja sitten? Jos se olisi ilmanen kämppä. Ei, en. Kyllä mä nyt ilmaiseksi Keravalla asuisin. No en kyllä tiedä asuisin. Mieluummin nyrkipirsessä, kun asuu Keravalla. Ei, mutta on sellaisia paikkoja, mihin mä ikin muuttais. Ja yksi niistä on esimerkiksi Kontula. Sinne mä enää ikin muuttais takas. Mä en halua asua siellä yksikertaisesti. Mä oon asunut siellä niin monta vuotta, että mä enää halua asua siellä. Mä en vaan halua asua siellä. Mä voin mä siellä käydä, mutta mä en halua asua siellä. Se on vaan yksikertainen asia. Teetkö? Ei, niin kuin kaikki saa asua, ne haluaa, ihan hyvä mesta, mutta mä en henkilökohtaisesti en halua asua No kaikki ei välttämättä voi asua, missä ne haluaa. Mä, ei siis mäkin todellakaan. Haluisin, ei mäkin haluaisin asua Jätkäsaaressa, mutta ei näillä palkoilla. No niin, Pasila. Eli tuota tuotta, tuottaja, johtaja. kun kuuntelet siellä, niin voitaisiin voitais tämän podcastin jälkeen vähän keskustella tuosta mun palkkatasosta. Totta, mennäänkö seuraavaan uutiseen? Ilta-sanomat. Mies voitti harvinaisen nimikiistan oikeudessa, sai itselleen – Saatanallisen etunimen. Hmm. Oikeustaistelu etunimestä päättyy miehen kannalta onnellisesti. Hän valitti Digi- ja väestötietoviraston tekemästä nimipäätöksestä Helsingin hallinto-oikeuteen. Oikeus hyväksyi miehen neljänneksi etunimeksi Luciferin. Neljänneksi etunimeksi. Siis mulla on kolme etunimeä ja mä luulen, että se on harvinaista. Ja Mä haluaisin siis tietää, mitkä nämä kaveri kolme toista, niin kuin ekat nimet on, mutta joo, okei. Okay. Se Seppo, Matti, Teppo, Lucifer. <th�> Okay. Nimilautakunta sekä Digi- ja olivat aiemmin hylänneet miehen vaatimuksen uudesta nimestä. Niiden mielestä Lucifer oli etu- ja sukunimilain vastainen, koska se aiheutti pahennusta. Nimilautakunnan mielestä ehdotettu nimeen liittyy kielteisiä sivuvaikutuksia, koska Lucifer on samaistettavissa yhteen saatanan monista nimistä. Keski-ikäinen mies voitti päätöksestä Helsingin hallinto-oikeuden, joka antoi nimikiestossa ratkaisun hiljattain. Se ei nähnyt estettä Lucifer-nimen hyväksymiselle. Sen mielestä nimi ei aiheuta pahennusta. Oikeus otti päätöksessään myös huomioon sen, että Luciferon väestörekisterin mukaan käytössä etunimenä aikuisilla ja lapsilla. Käytössä? Kuka? Okei. Okay. Siis mitä? Äijä, mä siis kuulosta... oikeus otti päätöksessään huomioon myös sen, että Luciferon väestörekisterin mukaan käytössä etunimenä aikuisilla ja lapsilla. Okay, siis äijä, mä en halua kuulostaa mulkult, mutta jos sä haluat, että sun lasta koulu kiusataan, niin anna sille nimeksi Lucifer. Omal tavallaan louki aika siisti nimi. Siis aija. Mä uskaltaisitko ollut... sä koulukiusasta semmoista tyyppiä, jonka nimi on Lucy? En, en mä, mä niin halua kiusata ketään, ei mitään. Mus... no en mä nyt sitä tarkoittaa. Kyllä mä sanon, mut että sä joudut, tajusit. jos sun nimi on saatana, kun sä meet kouluun, niin kyllä ehkä silleen voi olla todennäköisempää, että sä joudut ihmisten silmätikuksi, kuin joku, jonka nimi on vaikka Aleksi. Tiedätkö? Tiedätkö se, mitä meinaa? No kyllä se ainakin huomio herättää, se on ihan... Se herättää huomioon ja siis se, että mä en todellakaan hyväksy kiusaamista, ei ikinä, mutta tää on fakta, mitä ei vaan pääse karkuun, että kiusaamista esiintyy, vaikka kuinka paljon sitä vastaan taistellaan, sitä esiintyy. Ja jos sun nimi on Lucifer, niin voi olla aika, aika todennäköistä, että sä joudut niinku muitten lasten silleen silmätikuksi. Ja sä tiedät, miten ilkeät lapset voi olla, sä? Siis lapset on hirveitä. No, mutta tota, mitäs toi jatkuu? Toi no, se oli aika. Ei mitään järkevää. Joo. Okei, okay. joku sai nimekseen Lucifer. Kai Tota, Onko sulle ikinä ollut sillä että sä haluaisit jonkun muun nimen? On. Oh, no, yes. no, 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 no. Mikä, Siis mulla on ihan hirveä. Tai ei nyt hirveä, mutta niin nyt silloin kun mä olin pieni, niin mä halusin, että mun nimi olisi Petri. Mutta nykyään kun mä mietin, niin mä oon kyllä ihan tyytyväinen tähän Aleksin nimeen. Mutta Petri oli mulle se mikä mä halusin olla. Mulla oli joku nimi, mä en, mä en hitsi, mä en nyt muista sitä. Lucifer. mutta se, so, so oli joku sellainen mun mielestä kuuli nimi nuorena, tiedätkö? joku Jimi tai joku tällainen. Jimi? En mä tiedä, joku tällainen, mä en muista sitä enää, mut joku ton tyylinen. Ja sit mä muistan yhdessä vaiheessa, että mä halusin, että mun nimi on Aleksi. Oikeesti? Joo. Aleksi represent, kaikki Aleksit painaa nyt sitä likeä tällä hetkellä siellä YouTuben puolella mennäänkö seuraavaan? Joo, Hesari tarjoilee, sorkkaeläimen jalka löytyi töölölaisen auton alta vailla selitystä. Miksi et sä Hesari roostan? <laughs> Anteeksi, jatka vaan. Etutöölön Auroran kadulla kulkenut Patrick Wiegblad. Tuttu nimi. On vai? Mä en mm, on. Törmäsi maanantai-aamuna kummalliseen näkyyn. Tien varteen pysäköidyn auton alta pilkotti eläimen jalka. Olen kyllä nähnyt viikonlopun jälkeen tiellä rintaliivejä ja kenkiä, mutta kaviota en ole ennen bongannut, kertoa. Big Blood. Viik Blood arvelee, että kyseessä on jonkin sorkkaeläimen jalka. Suurriista virka apupäivystää. Mikä? Suurriista, Suurriista virka apupäivystää. Okei. Okay. Paula Lakkanen, Helsingin riistanhoitoyhdistyksestä. Laukkanen. Laukkanen, mitä mä sanoin? Lakkanen. Paula Laukkanen Helsingin riistahoitoyhdistyksestä arvioi, että kyseessä on metsäkauriin jalka. Kukaan tuskin voi varmuudella kertoa, kuinka metsäkauriin jalka on joutunut etuteölöön, mutta Laukkasella on hyvä veikkaus. Todennäköisesti se on jäänyt auton alle ja autoilija ei ole ilmoittanut sitä poliisille. Sitten joku eläinkettu tai supikoira on raahannut jalan tänne. Hauska juttu. Mulle tuli tosta mieleen. oltiin joskus, mä olin tosi nuori, ehkä 90-vuotias. Ja tota... 9-10 vuotta. Joo, anteeksi. Siis mä oon tänään vähän leuota. tota... <coughs> niin anna mulle niin anteeksi. Me käveltiin mun äitin kanssa Kivikon metsässä, joka on niin Kivikon sellainen ulkoilualue. Kont kontulassa, Kontula vieressä. ja me löydettiin siis tassu, tiedätkö, Tassu. Jonkun eläimen tassu. Niin sit mun mutsi soitti siitä johonkin, mä en muista mihin, mut johonkin. Ja myöhemmin selvisi, että se oli ollut Ilveksen, siis niinku käpälä. Ilve, siis, niinku... siis niinku tästä, ihan kun sä pistäisit siis sun käden katki tosta, niinku, tosta kohdasta, mistä sul on ranne. Jep. Niin siis Ilveksen tällä, kokonainen niin käpälä. Ei sanano sanonut, että miksi, mutta siis toi oli mielenkiintoinen juttu. Mä muistan sen jotenkin tosi elävästi, kun me niinku löydettiin se. Mä en ole jotenkin, niinku, siis totta kai mä nyt tiedän, että Suomessa on ilveksi, mutta jotenkin se ei tunnu niin mut, todelliselta. Mut tosta oli, mä oon nyt 26 ja mä olin silloin joku 9, 10, niin voit laskea että joku 17 vuotta aikaa, tyyli. tyyli, Niin, et voi olla, että silloinhan ei ollut just niinku raivattu metsää vielä niin paljon, varsinkaan noilla alueilla, et en tiedä, mistä se on sit eksynyt sinne, mutta sehän on niinku Itä-Helsinkiä, et sehän on siellä ihan niinku itäpuolelle, sit, sit sit menee Vantaa ja lähtee sinne niinku, et jos sä lähet kävelemään suoraan, si, siitä, niinku suoraan sinne itäpäin, niin Venäjähän tulee vastaan. Mm -hmm. Niin voi olla, että sieltä jostain niinku ö, on tullut joku tällainen ilves tai jotain, en mä tiedä. Se oli tosi mä oltu. Mieti, se on käpälänsä menettänyt? Se en tiedä, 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 mä mietin, että onko se jäänyt johonkin, tiedät sä, metsästysrautaa kiinni tai johonkin, ja sit se on vaan silleen, että se roikkunut, you know? Mm. ja sit se on lähtenyt irti, en, en, osaa sanoa, tai kuollut, ja joku toinen eläin on syönyt sitä, ja sit se, niinku, Jep. En, en osaa sanoa. Mut joo, se oli mielenkiintoinen. Totta, voittaisitko Ilveksen 1v1? En usko. Niinku oktagonissa. En, en, mä tiiä. Siis, Toi aina paha villieläin on villieläin. Siis sille, että villieläimet on todella vaarallisia. Ihan siis, jos puhutaan koiristakin, jotka ei ole koulutettu, jostain villikoirista ja tällaisista. Niin siis, jos se saa susta otteen väärästä paikasta, niin se on siinä. Jep että se on vaan ihan tuuripeli, että voitaksä niin kuin mä oon kuullut sellaisesta yhdestä floridalaisesta miehestä, öö, joka hyppäs niin ku, jokeen sen jälkeen, kun alligaattori nappasi sen koiran ra, niin ku, siitä rannasta, niin se hyppäs sinne perään yritti pelastaa se koiran, niin se alligaattori joo päästi siitä koirasta irti, mutta arvoa kenestä se otti seuraavaksi kiinni. No ylläri. Siitä miehestä, sen kädestä, niin ku, tästä ranteesta. Ja se lähti pyörimään. Ja voi. se lähti pyörittää sitä. Mutta tiedätkö, mitä se mies teki? niinku sen kädellä puristi sen alligaattorin silmää, niin se päästi irti, se oh. alligaattori. Ja se selvisi hengissä. Mutta oh. se koira ei selvin. Ja siellä murtu käsi siis kyllä. Mut joo, toi oli no ihme, Mitäköhän tommonen alligaattori painaa? Satoi kiloa. Joo. Varmaan kaksi puoli kolmesta oisko. Semmoinen, kun lähtee pikkusen pyörittämään, niin se sulla menee ihan niin muusiksi. Joo, muusiksen. joo, kyllä sulla menee aivan muusiksi sun paikat. Mutta siis joo, se oli pistänyt käden sen silmään, niin sormet työntänyt sen silmään sisään, no. niin kaikil, tai siis ei kaikil, mutta oletettavasti hyvin monella nisäkkäällä, niin siis silmäthän on se reaktiopaikka. Yep. Et jos sä vaikka niinku, esimerkiksi naispuolisille kuuntelijoille, että jos joku mies ottaa sua vaikka kädestä kiinni, ja niinku, ei päästä irti, että et tapahtuu joku tällainen ahdistava tilanne tai vetää sua niinku, lähelle itteensä, niin pistä vaan käsi sen niinku, naamaa sillä no. että sun sormet osuu se silmiin, niin se päästää irti. Se on ihan niin kuin se, refleksi. Se se, se on refleksi, mitä Jep. sä et voi välttää. Sä päästät irti, koska sä suojelet sun silmiin. Sä nostat kädet ylös. Jep. Toi opetettiin meille, tota, kun mä harrastin itsepuolustusta uh, monta vuotta tos, kun mä olin nuorempi. Niin se oli yksi sellainen tapa, että miten pääs, Jos oli pakko itsepuolustautua, niin se oli ensimmäinen tapa, miten työnnä käsi toisen naamaa, niin se suojaa sen silmiin. Se on reaktio, refleksi. Jep. All right. Huumori <coughs> Nobelin sai eläinlääkäri, joka roikotti sarvikuonoja minuuttikaupalla ylösalaisin. Voi jumalauta. Niin sanotut ig nobelit jaetaan joka syksy tutkimuksille, jotka saavat ensin nauramaan ja sitten pohtimaan. Miksi eläinlääkäri ripustaa 12 sarvikuonaa roikkumaan liinoissa ylösalaisin? Eikö se ole sitä paitsi kidutusta? Lääkäri, no sitten tota mäkin mietin, että tuskin mm -hmm. ne kauheasti niinku tykkää siitä, että niitä roikotellaan siellä. Mut mut lue loppuun toi siinä on varmasti joku tarkoitus. Lääkäri Robin Radcliffe Cornellin yliopistosta kuitenkin palkittiin tästä lääketieteen IG-nobelilla. Nobelilla. Nobelilla. Onko toi IG vai I, LG? LG, IG, LG. Onko LG vai IG? Ehkä LG-nobelit, en mä tiedä. No whatever. Joo. Ehkä sillä ei Sen myönsi tieteellisen huumorin yhdistys Annals of Imp probable research. Mitkä? Persreijas. <laughs> <laughs> of improbable research. <laughs> no, okay. Palkintolautakunnan puheenjohtaja Mark Abraham saa tutkijoilta vuosittain tuhansia ehdotuksia IG Nobeleiksi. Se oli IG. Sarvikuoneen riiputtamisessa oli, oli vakava tarkoitus. No niin, nyt tämä selvii. Eläinlääkäri Robin Radcliffe Äh, halusi tutkia, voiko eläimen terveys vaarantua, kun sitä kuljetetaan helikopterilla. Sarvikuonoja suojellaan navipiassa siten, että niitä viedään helikopterilla uusiin elinympäristöihin. Yksi siirron syy on välttää salametsästystä. Mä oon kuulut kuulut ei, ei tästä jutusta nyt selvinnyt, että onko siitä haittaa vai ei. Joo, mä oon kuullut tosta samasta jutusta, että noita sarvikuonoja viedään sellaisilla liinoilla tiedätkö, et niitä roikotetaan. Ja sitten ne viedään. Että ne ilmeisesti nukutetaan tai jotain. Ja sitten sellaisin liinoilla niitä niinku viedään paikastaan B. Meidän ystävä Ilta Verkossa kiertää Adolf Hitlerille tehty koronapassi. Kuka se on? Ja tota, sovellus vielä hyväksyy tämän. Siis Hitlerin koronapassi. Joo, Jonka hyväksyy siis tämä, mitä käytetään Suomessa tämä luke-sovellus. Nyt kerro lisää. Ei... Salaiset avaimet väärin käsiin. Verkossa esitettyjen väitteiden perusteella, ainakin Ranskan ja puolan koronapassien salaisia allekirjoitusavaimia on päätynyt väärin käsiin. Verkossa leviää Adolf Hitlerin nimiin Ranskassa myönnetty koronapassi, jonka mukaan diktaattori olisi saanut kaksi Pfizerin rokoteannosta. Musta tuntuu, että se on saanut vain yhden annoksen, ja sekin oli syöniidi. Syö <coughs> Mutta ei puhuttu siitä enempää, ja ei tuossa Mutta jo, uh, IS Digi testin perusteella Hitlerille myönnetty koronapassi menee läpi Suomen käyttämästä koronatodistuksen lukijasovellusapplikaatiosta näyttäen vihreää valoa. On vaikea saada täyttä varmuutta siitä, ovatko salakirjoitusavaimet vuotaneet vai onko passit tehnyt terveydenhuollon henkilö, onko passit tehnyt terveydenhuollon henkilö, jolla on pääsy, pääsy allekirjoitusavaimiin? Siis onko toi noin helposti kräkättävis, toi koko koronapassi homma? Siis sun pitää saada yhdet salausavaimet ihmiseltä, kenellä on pääsy niihin, niin sä voit luoda lukemattomia koronapassiavaimia lukemattomalle määrälle ihmisiä. No siis tai onko se on naurannut partaansa, niin kuin ketä ton Hitlerin koronapassin on tehnyt? Se, ketä on tehnyt ton koko systeemin koodauksen, on tehnyt harvinaisen paskaa duuni. Ei mulle no. ole mitään lisättävää. Mut joo, siis aika meemi. Rehellisesti. On, siis tää on joku meemien tekijä. Ihan siis niinku, ihan varmasti. Tää on joku meemin tekijä. No siis, niinku jos mä pystyisin, niin kyllä mä olisin tehnyt saman. Valitettavasti en pysty. Mulla on seuraava täällä, älä, älä huolehdi. Ei, ei, mä otan tästä jotain hyvää. Älä huolehdi. Mutta tota... Ei kai siinä. Ää, mennään eteenpäin jälleen kerran ilta sanomien tota, artikkelin siivittämänä. Kerro. Alaston mies tämä lähti hyvin liikkeelle. Ja, ja ennen kuin mä lähden, ennen kuin mä luen tän, niin tota, mä veikkaan että tää on Vantaalainen. Okei. Okay. Mä vannon mä luken tätä. Alaston mies jumittui teatterin seinään. Seinän sisään useaksi päiväksi. Poliisi uskoo, että mies piileskeli teatterin rakenteissa ja putosi sitten jääden jumiin seinärakenteisiin. Aah, New Yorkista. Syrakusen... Syrakusen... Syrakis. Syrakisin kaupungin pelastuslaitos New Yorkin osavaltiossa sai perjantaina erikoisen tehtävän, kun teatterin henkilökunta kertoi seinän sisältä kuuluvista avunhuudoista ja jyskyttämisen äänistä. Pelastuslaitos löysi seinän sisältä alastomaan 39-vuotiaan miehen. No ne. Teatterin henkilökunta kertoi, että mies oli tiettävästi tullut teatterin kaksi tai kolme päivää aiemmin. BBCn mukaan pelastuslaitoksen johtaja John Kane on kertonut lehdistölle, että mies olisi piilotellut rakennuksen tuuletustilassa ja sitten punonut miesten wc tilan lähelle seinän taakse. Syracusen Landmark Theater on suuri uusklassinen rakennus vuodelta 28 ja sijaitsee kaupunkikeskustassa. Pelastushenkilökunta porasi ensin pienen reijän, jonka kautta he saivat kameran seinän sisään ja pystyivät selvittämään ju jumiin jääneen tarkan sijainnin. Sen jälkeen he purkivat varovasti useita kerroksia seinämateriaaleja, jotta pääsevät miehen luokse. Mies on viety sairaalan hoidettavaksi. Miksi? Miksi se oli alasti? Koska miksi Sano yksi syy, miksi ei. Varmaan siksi. Si siis. <coughs> niin, sano yksi syy, miksi ei, se on alasti. Siis seinän sisässä kolme päivää alasti. Varmaan ollut vähän janoja nälkä. Ja miltä se piilotteli? Mies piileskeli teatterin rakenteissa. Miksi? Siis tämä on nyt taas tämmöinen tarina, että tää herätti enemmän kysymyksiä, mitä antoi vastauksia. Mut kerro mulle, Miksi ei olisi piilotellut ja miksi ei olisi ollut alasti? Miksi kissa huuta? Niin, miksi kissa ei huutaisi? Ja jos et toisi noin tyhmä, niin huutaisit sinäkin. Siis tiedätkö, että on ihan käsittämätön. No niin, hei, täältä tulee täyttä totuutta. Otetaan pari nyt vielä. Yleisradion uutinen. Tää, tän on pakko olla sataprosenttista totta, koska Yle, Yle, ei ole valemedia. Ei oo. Ei ole valemedia. Ei ole. Vali. Palin... <coughs> Vittu tuottaa kuuntelee korvat punat... Kor, <tos> Kor... <tos> korvat vaan punottaa nyt turpakin jätkät. Saattaa vielä leikkaus pöydälle toi kommentti. No niin, no niin. Yle on uutisoinut <coughs> Poliisille tuli vastaan kunnon viritys. Partio pysäytti itse rakennetun sähköpotkulaudan. Virittämiset ja tuunaukset yleistyneet. No niin. Poliisi pysäytti tällä viikolla Varsinais-Suomen alueella kuljettajan, joka liikkui itse rakennetulla viritetyllä sähköpotkulaudalla. Siinä on kuin Einstein ollut asia. Kuljettaja sai 14 päiväsakkoa punaisia liikennevaloja päin ajamisesta sekä muutoskatsastamattomuudesta, Poliisi kertoo Facebookissa. Eikö tälle kaverille olisi pitänyt antaa joku tutkija keksijän palkinto enemmänkin kuin 14 päiväsakkoa? Siis äijä on ollut ihan tohtorista

Poliisin mukaan sähköpyörien ja po sähköpotkulautojen tuunaus, viritys ja jopa itse rakentaminen on yleistynyt. Aikaisemmin virittäminen koski ennemminkin mopoja. Viritettyjä sähköpotkulautoja ja sähköpyöriä poliisi tapaa liikenteessä ajoittain. On kunnioitettavaa, että skuuttaajien mekaniikka ja rakentelutaidot ovat kunnossa, mutta huomioon pitää aina ja joka tilanteessa olla ensisijaisesti kulkupelin turvallisuudessa ja sen lainmukaisuudessa. Aina tulee toi, että hei! Hyvä juttu käynnissä, mut lopeta. Älä tee tota. Älä tee tota. Me huomataan, että sulla sul on hyvä meininki, mut lopeta. Okei. Okay. No, sähköpotkulautojen ja muiden vekottimien tuunaamiseen liittyy paljon vaaroja ja epäselvyyksiä. Muistuttaa poliisitekstissään. Poliisi muistuttaa esimerkiksi, että sähköpotkulaudan maksiminopeus on 25 kilometriä tunnissa. Muuten kulkupeli luokitellaan joko mopoksi tai moottoripyöräksi, jotka tulee rekisteröidä. Niiden ajaminen vaatii myös vähintään kevyt moottoripyörän ajokortin. Lisäksi yli 25 kilometrin tuntivauhti sähköpotkulaudalla muun liikenteen seassa on kiellettyä ja vaarallista. Mutta just tuossa sanottiin, että kulkupeli luokitellaan joko mopoksi tai moottoripyöräksi ja niiden ajaminen vaatii sen kevyt moottoripyöräksi ajokortin. Mutta sitten sanotaan, että jos se kulkee yli 25 kilsaa tunnissa, niin se on kielletty. Eli, eli jos meillä on semmoinen tilanne, että mulla on kevyt moottoripyörä ajokortti, niin saanko mä vetää niin satasta mun sähköpotkulaudalla? Niin, viritet, viritetyllä sähköpotkulaudalla. Niin. Kypärä, kypärä päästä Jos se on muutos katsastettu. Niin. En osaa sanoa. Hei, nyt konstaapeli Danielillä. Konstaapeli Daniel, missä sä oot? Mutta tota joo, tollanen, tollanen uutinen ja ei ole valetta. toihan ihan totta toi tarina. Siis milloin Yleisradio olisi ikinä puhunut paskaa? Silloin, ei, kun mä en muista se. mä... <laughs> Mutta <laughs> ei mä kertonut muuta? yhtään faktaa <laughs> ikinä tässä podcastissa? Ai, ai, ai. Katsotaan, tota, onko täällä tota, jotain hyviä. Olisiko sitten? täällä vielä jotain hyvää. No kohden pitkiä nämä kaikki. No niin, tää, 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 tää. Tämä Hesarin Kiina-johtojuttu. Ok. No niin, otetaan tämä vielä nyt ainakin. Helsingin sanomat. Kiinan johtokarsi nyt hömppää kansalaisiltaan. Jos kansa uskoisi kommunistisen puolueen ideologiaan, tällaisia toimia ei tarvittaisi sanoa tutkia. On kuin maan maanjohtajat kokaisivat kiihtyvää vauhtia rautahäkkiä Kiinan päälle. Sellaista kyytiä Kiinassa kiristetään nyt yritysten ja kansalaisten vapauksia toimia. Karaagesta kielletään räivittömät tai epäisänmaalliset laulut. Alle 18-vuotiaat eivät saa enää pelata verkkopelejä kuin kolme tuntia viikossa. Lapsille yksityistä opetusta tarjonneet firmat menevät konkurssiin, koska ne on nyt kielletty. Siellä on pistetty pikku tuulettimet päälle. Siis puhut nyt Pohjois-Koreasta vai Kiinasta? No, same, same. Mm. Ei tollain voi sanoa. <laughs> <laughs> ei to... Kyllä noin voi sanoa, ei, ja rehellisesti. Same, kato, same, kato mitä, tapahtuu. kato, mitä Kiinassa tapahtuu. Se on aika fucked up meininki, mutta joo. Kouluissa kiellettiin ulkomaiset oppimateriaalit, mutta tästä lukukaudesta alkaen lapset opiskelevat tehostetusti maanöhtään Xi Jinpingin ajatuksia. Visailujen ja meikattujen miesten tilalle televisioon vaaditaan isänmaallista ohjelmaa. Jopa julkisten suurten ihailijakerhojen toimintaa on estetty. Miksi Kiinaa yksin valtaisin otteen johtava kommunistinen puolue on alkanut kyyttää kansalaisia näin kovasti? Autoritaarinen hallinto ei ole mikään samana pysyvä juttu. Sen täytyy innovoida autoritaarisia menetelmiään aina uusiksi, selittää ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija autoritaarisia hallintoja tutkinut Elina Sinkkonen. Eri aikoina on eri haasteet ja niihin pitää vastata. Jos haasteisiin ei vastaa, autoritaarista johtoa uhkaa sen isoin pelko vallanvaihto. Totta Aika fucked up setti tuolla Kiinan päädyssä, jos nyt ihan... Ja siis on, on nämä social credit score ja kaikki mm, niin kun... Jos sulle Siis aija, Jos sulle ei ole, Jos sä oot palauttanut kirjan tarpeeksi monta kertaa myöhässä, niin sulle ei myydä lentolippu Joo, niinku... Tiedätkö sä... Ja voit... I, I, I got fucking nothing. Niin kun, mitä siellä tapahtuu? Joo, ja siis siellähän on... Nehän tämän kieltää, mutta siis siellähän on näitä leirejä, missä no vääräuskoisia öö, puhdistetaan. Eli niitä pakotetaan katsoa propagandaa. Jos ne ei kato, niin niitä kidutetaan. Jos ne ei hyväksy sitä propagandaa, niin niitä kidutetaan. Tämähän ei mitään faktaa ole, koska Kiinahan sitä ei myönnä, mutta siis äh, tällaisia artikkeleita olen lukenut netistä, että tällaista siellä tapahtuu. No myöntäisikö itse? No en tietenkään myöntäisi. Mm -hmm. Onko sulla kellarissa joku? propagandakoneista. Mulla ei ole kellari valitettavasti. <laughs> Ullakolla sitten. Ei ole sitäkään. Voi perkele. Mutta tota, joo, tässä oli yksi hauska, hauska, setti vielä. Ö, poliisi etsi ajopiirturin korttia rekkakuskin takapuolesta. Eli siis, jos sä ajat rekkaa, niin sulla pitää olla sellainen ajopiirturin kortti. Kaksi rekkakuskia syyttää pohjoisruotsalaisia poliiseja asiattomasta valvontakäyttäytymisestä. Asiasta kertoneen Ruotsin yleisradioyhtiö SVT mukaan syytteet liittyvät elokuussa 2021 tehtyyn ratsiaan, eli aika tuore homma. Poliisipartio pysäytti rekkakuskit tavanomaisen liikennevalvonnan yhteydessä. Kuskien mukaan tilanne alkoi hyvässä yhteisymmärryksessä, mutta kun Kuljettajilta ryhdyttiin tiedostelemaan ajopiirturikortteja, niin tunnelma muuttui. Okei, okay, okei. Okay. Ensimmäiseltä kuljettajalta tarkastettiin ajopiirturin tiedot, ja sen lisäksi poliisit sitten tivasivat kuljettajalta toista korttia, jolla kierretään lepoaikamääräyksiä. Ai, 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 ai. Ai, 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 kun sitä ei ollut, kuski tutkittiin, ja hänen lompakkaansa sisältö käytiin läpi. Myös auton hytti tutkittiin. Loppujen lopuksi... Tää seuraava lause. Mitä? Kuski joutui riisumaan itsensä alasti. Mikä tää alastomuusteema nyt on? Vaikka kielsin, ettei minulla ole ylimääräistä korttia, he pakottivat minut riisuutumaan alasti ja katsoivat lampulla takapuoleeni. Kuski kertoo. Tota, ajopiirturin kuljettajakortti vastaa kooltaan luottokorttia. Joten hyvin todennäköisesti se ei sinne röörireikää, ja se olisi mahtunut. Mutta kuskien mukaan heitä on kohdeltu asiattomasti ja tilanne oli heittomerkeillä pahempaa kuin ajaminen vanhassa Itä-Saksassa. Kuskit ovat valittaneet epäasiallisesta kohtelusta oikeusasia miehelle. Minkä ikäisiä kuskei tuolla on, jos ne on ajanut vanhassa kunnan Itä-Saksassa? Siis tota, mä veikkaan, että toi oli tommonen kielikuva. Mm. Mut tota, siis, siis poliisitko – oli siis mm, mm. oli etsinyt jätkän perseestä jotain korttia. Joo joo, siis sen perseen reijästä oli etsinyt, että jos sieltä se löytyisi se kortti. Tähän nuottiin on hyvä <laughs> lopettaa tämä jakso. Ai ai. Tuta, yleisradion viralliset kannat. Öö, No, vedä sää loppuspiikki. Sä Hei. Hyvä siinä. Kiitos kaikille. Ä, jos tube tube-puolelta, pistä kanava tilaukseen. Jätä kommentti alle, mitä tykkäät. Jätä peukkuu videolle. Ei maksa mitään, se on ihan ilmasta. Ja jos Spotify puolelta kuuntelet, niin muista lyödä sitä tähteä siihen, viitta tähteä siis siihen meidän arvosteluun ja pistäpä jakoa vaikka jakso. Ja Yle Areenasta löytyy kans tää meidän sisältö. Kiitos kaikille ja nähdään ensi jakso parissa. Ensi maanantaihin. Moi moi! <muchas> Mika Kess.